Morjesta vaan arvoisat katsojat, ja näinhän siinä kävi, että syksy on saapunut ja sen myötä tämmönen VHS-syksy tai nauhasyksy. Oi, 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 sitä on monet pyytäneet ja nyt minä vähän palaan juurillinen, puhun ainakin muutaman jakson edestä sitten näistä kaseteista ja nauhurista ja sen semmosista. Ja mikä parempi tapa aloittaa VHS-syksy, kun käydä läpi vähän nauhureita ja kaappaamista, eli tässä jaksossa kerron teille, mitä nauhureita mulla on ja miten minä kaappaan niitä. Sen lisäksi unboxaan uuden nauhuritulokkaan teille ja katsotaan sitten vähän, miten se toimii. Joten nyt kannattaa katsoa silmä kovana, sillä nyt alkaa VHS-syksy! Okei, kellarista kävin etsimässä mun nauhureita. Niitä on siellä jonkun verran. Tässä ihan ensimmäisenä meillä on Sonyn SLV-SE830E. Hyvin tämmönen perus tämmönen markettinauhuri siinä on kyseessä. LP-toisto on Showview, mitä kaikkea Smart Engine. Ja taustalla sitten meillä on Inskart ja Outskart ja sitten RCA-pihalle, eli hyvin perusmalli. Mä taisin saada tän sitten tuolta Antti Antilta lahjoituksena, kun se ei enää tarvinnut VHS-nauhuria, niin sain tämän sitten. Ja sitten mä sanoin, että joo, kyllä mä sillä jotain käyttöä keksin. Ja tähän mennessä se on niinku lähinnä kerännyt pölyä kellarissa sitten, joo. Tässä on sitten Samsung 251X. Tän muistaakseni sain velipojaltani, kun joku se oli tarpeettomana hänellä sitten ja sanoi, että onko mitään käyttää, hän heittää roskiin muuten. Ja velipoika kysyi sitten, että tuonko sulle, mä otan tuon vaan, mä voin antaa vaikka arpajaispalkintona sen. Itse asiassa tää ei oo ollut vielä kellarissa ollenkaan, tää on ollut tuolla vaatehuoneessa kyllä. Mutta jälleen kerran kyseessä on hyvin tämmönen perusmarkettimalli, eli pariskarttia siellä in ja out, ja tässä näköjään ei edes oo RCA-ulostuloa, joten voidaan puhua niinkun tosi meh-nauhurista, mutta siis varmaan ihan toimiva peli kyllä. Muistaakseni mä tarkastin sen kyllä, että kyllä sillä nauhat pyöri. Sitten tässä on Sony SLV-SE20VP2 Smart Engine nauhuri. Ja tää näyttää hyvin samankaltaiselta kuin tää pohjalla oleva. Ainoa, että väri on musta. Ja lisäksi tää on varmaan vähän riisutumpi versio, koska täällä on ainoastaan yksi skartti täällä persereijässä kiinni, eikä mitään RCA:ta, joten mä uskoisin, että täällä on vielä tämmönen enemmän halpismalli. Varmaan just 90-luvun loppupäätä, mistä tää malli on sitten kotosin. Tän mä sain sit mä oikein rupesin miettimään, että mistähän tää on mulle tullut, mutta mä veikkaan, että se oli siinä pari kolme vuotta sitten, kun mä unboxasin niitä jotain VHS:iä, niin se saattoi olla siinä isossa laatikossa siellä pohjalla mukana. Mutta siis jos ei se siinä ollut, mä en vaan tarkastanut sitä, mutta että niin kun, jos ei se siinä jaksossa on, niin sit mulla ei aavistustakaan, mistä tämmönen on tullut. Mutta sen mä tiedän, kellarissa tää on lähinnä niin kun köllinyt sitten tämä paha poika siinä sitten. Vähän edistyksellisempi malli tässä, kuulkaas! Tässä on LG:n tämmönen DVD-VHS-soitin yhdistelmä. Tämä on LG DVD-recorder, videokasette recorder model RC388. Eli en nyt ihan ulkoa muistaakseni tästä on se RC398. Se on niinku se LG:n se lopullinen lippulaivamalli, että sen jälkeen ne lopetti näiden nauhureiden tekemisen, mutta en pistä päätäni pantiksi siihen. Mutta tässä on DVD-toistin, niin tässä on sitten skarttiliittimien lisäksi, niin tässä on sitten komponenttikin ulos. Eli sehän on vähän niin kuin samaa kamaa, mitä HDMistä tulee, mutta se on niin kuin näillä tämmöisillä vähän vastaavilla kuin RCA-piuhoilla, niin tossa on komponentti ulos. Eli siinä on kuvalle kolme erilaista liitintä ja sitten audiolle kaksi vielä. Sitten tässä on jopa vahvistelmista koaksikaalinen ulostulo. Sitten on kaksi karttia, mutta tässä mallissa ei ole HDMiä, mutta tässä on kuitenkin Super VHS. Ja tämän sai sitten Catsmatchin porukoilta. Catsmatchi sanoi, että hei, tee mitään tällä enää, että roskiin on menossa. Ja aistin siinä, että toi on kuitenkin aika
tuommoinen LG-myöhäisen ajan malli, toi RC388, niin sillä saa hyvin kaapattua sitten, että Super VHS vaan tuohon kiinni, mä näytän kohta miten se tapahtuu. Ja näin. Ja kaappasinkin muutama sillä sitten joskus, koska se oli huomattavasti parempi kuin sen aikainen video, mitä mulla oli. Ainoa vaan harmi puoli tässä on se, että niinku, siis tässä on tämmönen inhottava pikku vika tässä laitteessa, että joskus, harvoin, siis se ryttää nauhan. Siis se nauha jää kiinni sinne kuvarumpuun ja vittu, sen takia tää on, mä oon kiskonut tän irti, että mä oon sieltä kerran, eikä kerrankaan eikä pari, niin joutunut naaraan sieltä kasetin. Ja siis se johtuu ei jotenkin siitä, että se olisi jotenkin niin kuin tahmea tai mitään, koska puhdistettu se on puhdistin monta kertaa, mutta johtuu varmaan siis siitä, jotenkin se joku on löysällä jossain ruuvi. Tiedätkö, kun sä kilaat sitä, niin sitten se niin kuin vetää tyhjää siellä, vetää sen sinne. Niin kuin, että niin kuin, varmaan ihan sellainen niin kuin normaali harvinaisessa käytössä se on ihan ok, mutta niin kuin, jos sä katselet tätä vitu Disney jotain vitun Titanicia, jotain satana 90-luvun myyntikasetteja, niin se on varmaan ihan fine siinä käytössä, mutta niin kuin, ei sinne uskalla kyllä niin kuin tämmöisiä niin kuin harvinaisempia kasetteja niin kuin esimerkiksi juntata kyllä, niin kuin ei missään olosuhteissa kyllä. Sitäpäsi oli beta. Puhun siitä ehkä nauhasyksyssä myöhemmin tosta äskeisestä pahasta pojasta. Oi joi joi! Tämmönen jälleen kerran DVD-VHS-kombo. Ja tää onkin sitten kovaa tasoa. Tämä on Panasonic DMR EZ47V DVD-rekorde. Tän ihan ostin tuolta noin, niin ei oo Huutonetista vaan yhdeltä tyypiltä. Kaverilta ostin sitten siinä, koska tämähän on Panasonicin näitä ihan niin kuin, viimeisimpiä malleja sitten tässä. Ja DVD-soitin on tässä. Ja lisäksi tässä on SCART-liittimet, komponentit, kaikki SVHS ulos. Kaikki löytyy, mutta mikä parasta, täältä löytyy sitten HDMI uloskin sitten. Joo. Periaatteessa näissä kaappaushommissa. Ainakaan mun setupilla tällä HDMI-ulostulolla ei juuri tee kyllä hivon vittuakaan, koska mulla ei ole semmoista kaappauslaitetta, joka kaappaisi niin kun, tiedätkö, niin kun HDMiltä. Mä en tiedä, että semmosia on olemassa, niin kun esimerkiksi semmosia tyyppejä, joka striimaa jotain Pleikka Viitosta tai Xboxi näitä uusimpia laitteita, niin siinä se on, siinä käytössä se on tosi hyvä, ja sä teet gameplay-videoja semmoista. Mutta mielestäni niin kun HDMillä kaappaaminen VHS, niin se olisi vähän niin kuin overkilli, että se käytännössä mitä siinä saavutetaan, niin kuvanparannuksen lisäksi sitten niin se, sä saatat upscalata sen isommaksi sitten, että no isompi kuva, mutta niin on kyllä niin kuin helvetisti isompi varmaan se tilakin, mitä se vie sitten. Ja mä en nyt oikein usko, että 80-luvun VHS-nauhuri niin kuin hyötyy kauheastikaan niin kuin upscalista sitten, tähän VHS-nauhaan, että se niin kuin paranisi merkittävästi se laatu sitten, semmonen laite, mutta tässä on, tätä ostin niin kuin sitä varten, niin ostin niin kuin ihan kaappauskäyttöön, koska siinä on kuvanparannus, digitaalinen kuvanparannus, Super VHS ulos ja näin. Ja aloin kaappaa sitten, että ei mitään vikaa, että vittu jees, ihan vitu hyvin pelaaja tällä ja sitten huomasin jossain vaiheessa, että mitä vittua, niin kun siis aloin katsoa niitä, mitä kaappasin, että saatan, että on huono ääni. Se, niin kun jotkut toimii tosi hyvin, toista tietysti ensimmäisenä mä katsoin niitä, mikä toimi tosi hyvin, ei mitään valittavasti, niin kun ääni kuuluu tosi, tosi jees ja näin. Mutta sitten taas jotkut on sellainen, että niin kun, mä en ole ikinä, kenen kanssa mä oon, kaikkien kanssa, mitä mä oon jutellut videoäjiä, niin mä en ole ikinä kuullut, että kellään olisi sellaista ongelmaa, mutta jos tässä, niin kun sä pyörität tällä nauhurilla, niin kun, siis jotain semmoista niin kun nauhaa, missä ei ole niin kun hifi-ääntä, siis semmoista vanhempaa kasettia, missä ei ole hifi-ääntä, kuten esimerkiksi jompikumpi näistä saattaisi hyvin olla semmoinen. Eli hifi-ääni on niin kun siis, ei välttämättä stereo-ääni, mutta siis semmoinen, että se on niin kun, no, hi-fi, että miten se nyt teknisesti selittäisi, niin mutta any case, jos siinä ei ole hifi-ääntä, se on pelkästään mono, niin kaikissa, mitä tällä pyöritetään, niin ääni kuuluu sellainen niin kuin ei kohise liikaa, ei mitään, se ääni, niin kuin puhe kuuluu ihan niin kuin jostain, tiedätkö, haudan takaa. Siis se on kummallinen ongelma, tiedätkö, että
musiikki saattaa kuulua ihan normaalisti, ehkä vähän hiljaisella näin, mutta sitten kun joku alkaa puhua, niin... Ja siis vittu, mulla kesti tosi kauan aikaa, että mä niin kuin paikansin sen ongelma, että mistä vittusta tää oikein, mikä vittu tässä saatana oikein on, että joku toimii hyvin, joku ei. Ja sit mä tajusin, että se on just varmaankin tää hifi-raida, ja todensin sen sitten, että joo, uudemmat kasetit toimii ihan hyvin, ääni kuuluu ihan hyvin. Vittu, sitten kun sä pistät tosta niin kuin vaikka, että Exterminatori VTC sisään, niin ei meinaa enää kuulu, ja vittu, siinä me... Niin kuin vitutti saatana, niin kuin ei tätä nyt oikein voi käyttää, koska et sä voi... Mä en halua pitää useampia videoita sitä varten, että mä kaappaan niin kuin tietyillä tietyt videot ja tietyillä tietyt videot. Joten niin kuin tääkin meni sitten ihan reisille tämä. Ja vittu se justi, että se kesti aikaa selvittää sitä, että niin kuin rupeaa mietityttä, että onks tää tosiaan sitä, mitä sä elämälläsi haluat tehdä. Niin. Näytetään tästä sitten vielä bonuksena täällä tämä rikkinäinen laserdisk-soitin. Ja itse asiassa kesällä tuossa piti viedä tuohon huoltoon, tuossa elektroniikkahuolto. Kun videokamera olin sinne viemässä, niin piti viedä tähän, että voitko katsoa, että mikä tässä on, että ei tule virtaa, tai tulee virta, mutta mitään sen jälkeen ei tapahdu. Mutta unohdin ottaa tämän sitten siihen mukaan. Ja nyt kun kerta toin tämän täältä kellarista, niin ehkä nyt voin sitten ottaa sen työkseni sitten kiikuttaa se tuohon Tammelantoren liepeille sijaitsevaan elektroniikkahuoltoon. Tänhän saa lahjoituksena sieltä Eismannin kaveri sitten antoi sen sinne. Ja he kävivät sen jälkeen sitten täällä kylässäkin sitten vierailemassa pääkallon paikalla sitten. Että. Ja sitten pieni insertti tätä toimistolta, jossa myös on yksi videonauhuri. Onneksi ketään muuta ei ole paikalla, niin voin kuvata tässä. Tässä, tällä nauhurilla tuli aika monta VHS:ää sitten aikanaan kaapattu. Eli tämä on täältä meidän töistä, käytöstä poistettu nauhuri. Ja mä joskus kysyin, että hei, vois mä käyttää tätä? Ja mulle sanottiin vaan, että joo, vie pois vaan, että ei vuosiin ollut käyttöä. Eli LG:n DVC-5930 DVD- ja VHS-playbackillä varustettu laite sitten. Ei ole Super VHS eikä mitään muutakaan hienoa VIP-staakkelia, mutta niin kuin, kyllä sillä on monet nauhat pyöritetty ja kuvanlaatu oli parempi ainakin kuin se markettinauhuri, mistä puhuin. Tässä on vanha sotaratsuläppäri, millä sitten kaappailin niitä. Työajalla siis pyörittelin aikanaan nauhoja ja painoin stoppia sitten aina, kun oli kaapattu. Tavallaan ei se nyt työaikaa kuluttanut, mutta kuitenkin, että välillä tuli ihmetteleviä katseita, että miksi sä pyörittelet koko ajan VHS:ia tällä, mutta ei, se on niin hyvä, jos pystyy hyödyntämään myös niin kuin työajan ja videokaappausajan kyllä. Oliko se niitä, että tämä ei toiminut, tämä DVD-luukku, joo taisi olla, DVD-luukku ei toiminut tässä, mutta en tosiaan ole enää vuosikausia kyllä käyttänyt tätä herkkupallerota. Sitten tässä on vanha sotaratsu JVC SVHS ET toistolla varustettu, myös NTSC toistolla varustettu Super VHS nauhuri mallia JVC HRS5950EU, kyllä. Tätä käytin pitkään sitten VHS:ien kaappaamiseen. Tämä varsinaisesti ostinkin sitten Huutonetistä sitä varten, että mä tarvin joku vähän paremman laitteen niin kuin VHS:ien kaappaamiseen, koska näitä alkoi kertyä näitä kaappaamisia, koska kaikki nämä, mitä tässä hyllyssä näkyy, niin olen kaapannut sitten. Mutta jossain vaiheessa tämä tuli sitten ajankohtaiseksi päivittää vähän laitetta. Sitä ennen mulla oli isäukon peru ja semmoinen tosi paska semmoinen, mä en edes muista sitä merkkiä, mä en edes tiedä mihin se oikein meni se nauhuri, niin oli sitä varten kaappaamislaitteena siis semmonen ihan perusmarkettimalli, olisiko se ollut kans JVC. Niin sitä käytiin ja mua vähän harmittaa, että se ensimmäinen kovalevy, mitä mä oon noita kaapannut, eli parin terän, niin siinä se huomaa, että siis se laatu on kyllä niinku joissain kyllä todella, todella paska. Se mikä tässä on hyvä puoli tässä JVC Super VHS on se, että tosiaan NTSC toisto ja Super VHS ulostulo. Niin kun se on huomattava parannus kyllä SVHS, kun sä SVHS kytket
Missäs tässä muuten edes on toi SVHS? Se taisi olla tuota Skartista pihalle, joo, niin olikin mun. Tässä on siis erillistä liitintä sitä varten sitten. No se on kyllä aika paska kyllä sitten, täytyy kyllä sanoa. En edes muistanut tätä asiaa. Mutta kuitenkin, kun se tulee SVHS:n kautta ulos, niin sillä on joka värille niin kuin oma semmoinen kanava, niin se on huomattava parannus tavalliseen markettinauhuriin, joten olin pitkään siihen tyytyväinen. Mutta sitten sain tämmöisen työkaveriltani Sepolta sai sitten, tää oli joku jäänne jostain studiosta sitten, niin tätä mä oon aina viime päiviin käyttänyt sitten Weapon of Choicena, eli JVC HRS 7950, tää oli HRS 5950, eli tää on kehittyneempi malli, ja tässä laitteessa on sitten perseessäkin kiinni toi SVHS-ulostulo sitten. Ja se mikä tässä on vielä hyvää, että NTSC-ulostulon lisäksi tässä pahassa pojassa on sitten myös TBC, eli time-based color, eli se tarkoittaa sitä, että yleensä kun nauha, tämmönen markettinauha, niin sataa huojua se kuva sillä ärsyttävästi, niin time-based color korjaa tosi paljon sen semmosen aiheuttamat ongelmat. Ja värien välkkynät ja semmoset on historia tämän jälkeen. Ja muistan, oli esimerkiksi toi Omega Man VHS, niin se näytti tosi paskalta niissä vanhoissa, koska se on kulunut niitä kuluneita Akvan paskoja. Mutta tällä se toistui täysin virheettä tällä laitteella. Ja tätä on käyttänyt, koska tässä on vikansa, kyllä, ensinnäkin se on JVC. Niin vittu, JVC:ssä on uskomattoman paska tracking. Siis niin kuin kaikissa malleissa, mitä mulla on ollut. Myös se markettimalli, mikä ihan alun perin, niin se oli sama ongelma. Että siis sä et oikein niin kuin tiedä, koska se tracking edes toimii. Ja joskus se ei, vittu, I swear to fucking Christ, se ei vaan joskus toimi ollenkaan, vaikka sä kuinka veivaat sitä. Vittu, kaukosäätimessä sun pitää painaa tosta vittu tommosesta niin kuin pausenappia, sitä pitää painaa tiettymään aika pohjassa, sitten painaa PR-nappia edes takaisin. Se niin kuin aktivoi sen niin kuin trackingin, että ne ei voi nyt tehdä edes omaa nappia sille, niin kuin se vituttaa. Mutta niin kuin pointti on se, että niin kuin paitsi tämä toimii pääosin ihan hyvin tämä laite kyllä, ja kuvanlaatu on ihan ok, mutta niin kuin vittu, jokut nauhat ei vaan toimi, siis varsinkin jos on vähän kuluneempia nauhoja. Vähän ryppysiä nauhoja, ja siis, niin kuin, siis just tämmöiset akvapaskat, niin ne vittu ihan paskasti toistuu, ja siis se niin kuin turhauttaa vitusti niin kuin se, että se on niin kuin kesken filmiä mennyt sillä lumisateeksi, ja sitten sä joudut kelaan siihen, että okei, missähän kohtaa tää menee. Sitten sä pyörittelet toista kasettia siihen, että se puhdistuu siinä. Siis tää on tosi altis, tää JVC näille kaiken maailman häiriöille, joten niin kuin sen takia olen sitten päättänyt ostaa jälleen kerran uuden VHS-nauhurin. Tämän minä nyt unboxaan teille, koska nää itse asiassa tuli vähän sattumalta, eli kaveri otti yhteyttä, että onkohan tämmöiselle tarvetta sitten, ja sitten mä rupesin miettimään, että hei, dude, mulla on vittu 7 nauhuria. Mä en edes laske beta-maksia siihen, en video 2 000, mä näytän senkin tossa vielä. Mutta sitten mä aloin katsoa sitä, se antoi sen niinku linkin, tai siis se antoi sen mallin, että oho, tää onkin vähän erilainen nauhuri sitten, että tässä tulee uusi perheen tulokas. Oi. Tämä paha poika tässä on Mitsubishi HS MD3000E sulkeissa 2. Herran jumala. Ja kuten siitä ehkä huomaatte, tää ei ole mikään ihan tavallinen video, saakeli. Tää on vähän tämmönen tavallista kapeempi, mutta sitten pikkusen ehkä korkeampi. Tässä ei ollenkaan edes kaukosäädintä niin kuin mukana tullut. Ja tässä on kaikki ohjaimet on tässä niin kuin etupaneelissa. Mistä on siis kyse? No siis Mitsubishi MD3000E on siis lääke sairaala videonauhuri, kyllä. Eli tätä on käytetty niin kuin siis ennen kaikkea siis semmoisen kaikkien niin kuin lääketieteellisen laitteiden niin kuin nauhoittamiseen, kytkemiseen, nauhoittamiseen ja toistamiseen sitten. Että tällä on niin kuin joku simpsakka, sairaanhoitaja, neito, niin sitten pystyy tähän kytkeen niin suoraan jostain ultraäänilaite esimerkiksi.
sieltä kytkee videon tähän ja kuule sieltä painaa nappia, että nauhoitappa siitä kuule mutsille ja äijälle sitten semmonen joku kunnon video, että mitä siellä kohdussa oikein on syntymässä sitten. Tämä siis toistaa SVHS ja ei toista mitään muuta kuin pallia näin. Ja tämä, jumalauta, tämä sisältää digitaalinen Time Base Color, eli digitaalinen TBC. Sen lisäksi tämä sisältää Digital Noise Reduction, eli tämä on tosi uusi laite sitten. En tiedä miltä vuodelta tämä on sitten kyllä, mutta kuitenkin tässä on niinku digitaalisia näitä kuvanparannusominaisuuksia mukana. Ja tämä on semmoinen laite, mikä on tehty niinku semmoiseen ehkä niinku vähän vaativampaankin käyttöön, että tämä ei ole mikään markettilaite sitten. Että nyt sitten katsotaan, miten tämä laite sitten toimii. Eli tässähän on meidän liittimet sitten, että tässä on USB-liitin. Innostuin ensin tässä, että hei, saaks tästä niin kuin suoraan tietokoneeseen tämän kiinni, että kuvan tulee sieltä. Mutta tämä USB-liitin ei ole sitä käyttötarkoitusta varten. Se on sitä varten, että tähän voi liittää jonkun kaukosäätimeen sitten. Sitten samoin kuin tää, mikä RJN jotain X blablabla, joku portti tällä, niin tää on samaa käyttötarkoitusta varten, että tähän on liitetty joku tämmönen sairaanhoitolaite sitten, että sä oot voinut sillä sitten ohjata tätä laitteita etäyhteyden kautta. Sitten meillä on tässä tietysti audio in, audio out, ja tässä on mahdollisuus myös tuohon monitorointiin sitten, että tässä oli tää switch on tässä sitten, kun tässä on keskeinen video ja S-video tällä, ja tässä on ilmeisesti myös remote-ohjain varten sitten joku tämmönen ylimääräinen liitin siihen. Sitten meillä on tässä huomioitavaa tässä, että meillä ei ole RCA-video sisään tuloa tässä, vaan meillä on meillä on tässä tämmönen kuin BNC sisään tulo. Eli käytännössä BNC on samaa kamaa kuin RCA-liittimet, mutta BNC on vähän niin kuin ehkä tämmönen enemmän liitin, eli sitä on yleensä käytetty tämmöisen ammattilaisvehkeissä, ei sen takia, että se olisi niinku vitusti parempi, vaan siis se, että se on semmoinen ruuvattava, kiinni ruuvattava se piuha siinä. Mulla nyt ei ole näyttää semmoista piuhaa, että millä mä voisin sitten demonstroida. Eli pysyy paremmin kiinni ja se signaali on siinä niinku, siis sellainen kestää pidemmän matkaa, näin. Mutta tänään me käytämme tätä SVHS outtia. Eli tässä on kolme S-videoliitintä. Tää on loopia varten, tää on sisääntuloa varten ja sitten tämä on outtia varten. Mulla ei aavistutakaan, mitä tää loopi tarkoittaa. Onkohan se, että sä voit kiinnittää tähän jonkun sitten lisälaitteet. Se tulee niinku siihen päälle se toinen kuva sitten tai jotain semmoista. Mutta niin, että tästä voi vetää niinku läpivenon sitten toisesta laitteesta sitten, että sä voit niinku kytkeä sen vielä edelleen johonkin toiseen monitoriin sitten. Minä kytken nyt tämän S-video out kiinni tähän ja sitten minä kytken tästä nämä audio piuhankin myös kiinni tähän. Sitten audio outtiin menee punainen siihen. Tämä on siis RCA-liite. Nämä kytkimet liittää minulle kyllä erittäin hyvin. Mulla on vähän astetta pidempi kerä tätä Super VHS-piuhaa. Ja sitten nämä menevät sitten tietysti kiinni tähän tämmöiseen Magic X-moduliin, missä tämä osuus menee tietokoneeseen kiinni tämä. Ja tähän siis tulee kiinni Super VHS ja nämä audio RCAt. Tää on varmaan yksi näistä suosituimmista halpislaitteista, millä sä voit kaapata videoon. Tää on ihan passeli. Tää poistaa kopiosuojuksenkin kyllä, että ainakaan mä en oo kokenut mitään ongelmaa Macrovision suojatuissa kaseteissa. Tässä on vaan semmonen huono puoli, että tää ei oikein toimi Windows 10 kautta sitten kauhean hyvin. Mä puhun siitä kohta lisää. Mutta juntataas tämä nyt kiinni tietokoneeseen ja katsotaan mitä sieltä näkyy. Pistetään virrat siitä päälle. Kyllä, hienosti näkyy tässä meidän tämä paneeli sitten. Ja katsotaan nyt sitten, että mitä ominaisuuksia tässä ensinnäkin on. Te näette, tuolla on toi tämä ruutu. Näin. Pistän tästä menu päälle. English, kyllä. Tosta audiodupista, kun tosta se meni eteenpäin.
Täällä on siis saa valita, että mihin tää tape, mitä se tekee, kun se menee loppuun. Time Koderek, näitä me ei tarvita oikeastaan yhtään mitään, mennään eteenpäin. Oho, ei kun mennään tosta eteenpäin. Seuraava menu, SVHS on autolla, YCNR, Y-Enhancer on, kaikki on Time Base Color on päällä, Color Filter on päällä, Freeze Mode on Frame. Mitäs muuten tää vaihtoehtoja on sitten tässä? Frame tai Field, okei, me varmaan pidetään sen frameinä. Eli tää ohjaillaan tässä jogista sitten tämä. Sitten mennään seuraavaan menuun tästä. Onko täällä toi Daylight Savings päällä, eli Daylight Savings siis toi talviaika päällä. No vittu, ihan sama mulla, täyttä paskaa. Sitten täällä on Transmission Rate, Audio Data Bit Length, Stop Bit Length, Parity Bit, ei mitään tietoa mitä nää tarkoittaa. Varmaankin niihin sairaalan laitteisiin jotain juttuja. Sitten tässä on mielenkiintoinen, tässä on niinku kuinka kauan tää on ollut päällä, eli kuva päät on ollut 1049 tuntia päällä, se on varmaan aika paljon. Ja yhteensä virta on ollut päällä 2907 tuntia. No, mutta toivottavasti tää nyt kuitenkin toimii sitten. Mennään pois tästä menusta ja pistetään tästä vaikka Stone Cold syntynyt vaaralliseksi. Pistetään vähän pyörimään sitten. Katsotaan mitä tämä vauva osaa tehdä. No! Yes, kasetti sujattiin sisään ja painetaan siitä play päälle. Oli. Sitten tässä on tosiaan semmonen juttu, että tää menee tää kelaus tästä Jog-shutlesta sitten päälle. Eli tässä on mukava yksityiskohta se, että tässä kuuluu ääni samalla kun kelaa, että sit alkaa Stone Cold, ihan vitu hyvä leffa. Eli automaattiträkkäys tulee tosta, kun se D välkkyy tossa. Lisäksi tässä on audio dub, eli tässä mikrofoni voisi liittää ja sitten nauhoitella päällä, mutta sitäkään mä nyt en ala äänittää minkään arvokkaan kasetin päälle kyllä yhtään mitään. Muita juttuja tässä trackingi, siis on tässä hyvin selvästi mä painan nappia ja sitten se träkkää sieltä, huomaatte se menee tolle. Niinku tää on just se mitä mä en niinku ymmärrä, miksi JVC kieltäytyy niinku tekemästä tällään selkeästi. Kaksi nappia siitä, mä voin painaa. Ja sit jos mä haluan, niin mä painan uudestaan näitä kahta yhtä aikaa, niin tää automaattitrackingin menee siellä päälle. Mutta joo, näköjään Stone Cold toimii oikein hyvin tällä Mitsubishi MD3-tonnisena. Katsotaas vaikka seuraavaa kasettia sitten, että painan tästä ejektiä. Pistetään vanha kunnon tähtien sota. Ui. Sinne pyörimään ja katsotaan mitä tässä videogalaksissa kaukana aikojen alusta niin tapahtuu. Yksi mistä mä tykkään, tää on hyvä tää counter, pitää itse painaa tää resetti. Niin kun, siis tää on mun mielestä hyvä systeemi, että sä oot koko ajan niin itse kartalla siinä, mitä sä teet siinä counterissa sitten. Sitten on tässä Brockram Mark in AB, eli nämä on tämmösiä edittitoimintoja, tuskin tuu ikinä käyttää sitten. Pistetään sitten Star Wars Play. Oikein hyvältä näyttää. Kaappauslaitteena mulla on tää vanha työläppäri IBM ThinkPad. Ja ihan sen takia, koska tässä on Windows 9 tässä laitteessa. Eli siis Windows 10 on joku uusi juttu. Siis se on jotenkin... Se on jotenkin estetty niin kuin videotoisto, eli periaatteessa tuolla Magic X:llä niin se kuva ei näy, kun se niin kuin pyörittää tuossa. Mä jouduin niin kuin batchään sitä vaikka kuinka kauan sillä lailla, että mä sain sen näkyviin, tunnistuu tämän laitteen Windows 10. Mutta sitten kun mä aloin kaappaa, niin se kaappaa kyllä, mutta sä et näe tätä kuvaa siinä. Ja se vittu tekee sun duunin vähän helvetisti hankalammaksi kyllä, jos et sä näe mitä siellä niin kuin kaapataan. Sulla ei ole mitään tietoa, onko se kuva niin kuin ok, mitä siellä tapahtuu. Joten niin kun mä nyt ajattelin, että antaa sitten ThinkPadille muutama vuosi lisää elinikää ja käytetään sitä tähän videokaappaushommaan. Tää on sinällään ihan hyvä laite, koska niin kun tässä on tässä joku puoli teraa kiintolevyä, että tänne mahtuu aika helvetin monta leffaa samanaikaisesti sitten, että näin. Mutta katsotaanpas jotain vielä haastavampaa tähän sitten, koska tää trolli, muistatte se, että mulla oli vähän ongelmia kaapata tätä, koska siis yksinkertaisesti tää trolli, koska tää on Westron Video International, tää on Made in Germany -kasetti tällä, niin
yksinkertaisesti tämä ei onnistunut kauhean hyvin kaappaan. Siinä oli koko ajan sellaista niin kuin, vittu stereopörinää. Niin tämä oli myös yksi asia, mitä mä unohdin sanoa. Semmoinen, niin kuin vielä ärsyttävämpi, että jos kuva menee paskaksi, niin semmoinen hifi-ääni pörinä, mikä on joka JVC:ssä ollut ongelma. Niin kuin, siis joissain hifi-nauhoissa, niin ja se on vähänkin kuuluu, niin kuuluu semmoinen pierupörinä siellä, niin kuin, siis jommasta kummasta kaiuttimista. Se on ihan vitun ärsyttävä. Sitä ei välttämättä kuule sillä, jos kuuntelee tästä niin kuin tietokoneen kaiuttimista. Mutta annapa olla, kun sä pistät korvakuulokkeet päälle, sä oot vaikka salilla siinä, niin kuuntelet sitä, niin voi vittu, se menee hermo. Mutta tää, katsotaan tässä, saanko mä tästä peikosta nyt paremman kaappauksen sitten, kun pistän sen tähän sitten pyörimään. Katsotaan, mitä näkyy sitten täältä. Play. Joo, esimerkiksi nämä trailerit, niin kuin tässä näkyy tommonen raita kyllä, mutta siis sillä JVC:llä tuolla TBC Superveihossa, se tekee koko ajan tämmöstä. Koko ajan tämmöstä. Ei tää mikään niin kuin täydellinen ole tässäkään, mutta niin kuin, siis tästä sentään erottaa kuvan. Ja sentään niin kuin ääni kuuluu, tiiäksä, miten se pitäisi kuulua, eikä sillä tää näyttää oikein siedettävältä kyllä. Tää tekee pikkusen parempaa kuvan jälkeen kuin tää sitten tää vanha sotaratsu, joten nyt on ihan iloinen, että pikkuhiljaa voidaan pistää se sitten kans manan vajoille. Ja mä en tiedä kun tajuta, mitä vittua mä teen, tää on nyt kahdekas nauhuri, niin mitä mä näillä kaikilla teen, niin siis periaatteessa mä voisin ainakin näitä markettinauhureita pistää kyllä niinku johonkin niinku arpajaisiin. En mä rikkinäisiä ehkä kehtaa pistää, mutta niinku arpajaispalkintoa sitten odotellaan. Joten kannattaa tulla sitten, hei, ensi lauantaina kannattaa tulla katsomaan taas uutta Videospace-lähetystä, nimittäin oi, silloin vähän tehdään videodiettiä, eli perataan vähän videohyllyä sitten läpi sitten, että mihinkähän hyllylle sitten eksitä, ehkä Junomedia-hyllyyn tai ehkäpä Transworld-media-hyllyyn, niin kuin mitä, että kaikkea voi ikinä tapahtua. Joten niin kuin nyt sitten tilaa kanava ja tykkää, jos tykkäät VHS-syksystä ja tykkäsit tästä tämmöisestä pienestä videonauhori kautta kaappaussysteemiin 2023 esittelystä. Ja nyt sitten vielä tähän loppuun, niin lupasin näyttää tämän jälleen kerran tämän hirveen petolinnun, eli video Philips Video 2000 nauhuri. Tää haisee nimenomaan tämmöselle palaneelle elektroniikalle, öljytylle elektroniikalle, niin kun siis kun sä haistelet tätä, sä voit kuvitella, että
Terminaattori tai joku Van Damme Cyborg, se haisee just tältä sitten, kun oikein otetaan lähietäisyyttä. Tämä on niin kuin oikeasti oikein tämmöinen nauhureitten Terminaattori. Ehkä tässä VHS-syksyssä sitten puhun vähän lisää Betamaxista ja tästä V2000. Otetaan sitten taas uudet tämmöinen kaappaussessio, että toimiiko enää tällainen vuonna 2023, niin katsotaan semmosia juttuja sitten. Mutta nyt kiitän sinua seurasta, että jaksoit katsella näinkin pitkän videon tämmöisestä aiheesta. Todellakin, ja katso sitten tästä seuraava video, koska siinä on varmaan vähän vastaavaa aihetta, tai sitten ei. Nyt todellakin kiitoksia, se on moro! Oi saakeli, oi, what a beast. What a beast, what a beast, what a beast, what a money. What a money, money beast, money bunny, money beast.